Moi, tervetuloa kuuntelemaan Tuhannes podcastia. Tämä on Suomen Tuhannes podcast. Se on just näin. Miten menee, Johannes? Hei, tosi hyvin menee. Miten sulla menee? Ihan hyvin menee. Miten menee, Johannes? Ihan hyvä kuuluu. Mitä sulle kuuluu? Tosi hyvä kuuluu. Mitä sulle? Tämä on hyvä. Hei, tällä mennään. Mitä kuuluu? Kyllä se on niin kuin iänikuinen killeri kysymys. Sillä niin kuin tyhjentää aina potin. Mä kysyn kaikilta, mitä kuuluu. Sitten jengi on silleen, no niin kiva kun kysyit, mä haluankin puhua asioita. Ei kun ihan hyvää. Joo, onko tämä nyt tämmöinen niin kuin metatason tämmöinen, niin kuin, että sä huomaat tämän ilmiön tässä yhteiskunnassa silleen, että vitsi, aina kun kysytään mitä kuuluu, niin vastataan, että ihan hyvää. Tämä on klassikko. Siis toihan on sama kuin joskus vuosia sitten keksittiin se hauska kysymys, että kuuluuko ananas pizzaan. Joo. Niin, mikä on sellainen seuraava kysymys, mikä väsyttää? No mun mielestä kaikki menee trendeissä ja sykleissä, niin kohta tullaan takaisin siihen, että no Louki, kuuluuko se ananas pizzaa? Seuraavaksi kaikki on kyllästynyt kysymyksiä, että onko sulla kaikki hyvin? Älä jaksa tota kysyä just koko näin. Ajan, mä oon niin kyllästynyt tohon. Hei, tuli muuten mieleen, mä olin siis keskiviikkona tuolla Hennywenissä minun skene-ystävien kanssa. Ne oli semmoiset pippalot tuolla Postbaarissa Helsingin Kalliossa ja siis joku muija kyseli susta. Musta? No ei vittu, sä oot kysynyt, mitä sä luulit ihan aikaa. Mä olin ihan silleen, jes, haippii. Minkälaista oli Hennywenissä? Oli tosi hyvä, mutta siis mulle kerrottiin tää. Tai joku tyyppi sanoi mulle, mun kaveri sanoi mulle, että hei, joku mimmi kyseli susta. Aha. Ai oikein? Eikä kysynyt. Ja mä olin silleen, että oh my god, vanhanaikaiseen, noin vanhanaikaiseen. Okei, eli tää silleen, oli tää läppä. Niin, eikö se ollut susta ihan hauska? Oli. Niin. Mä oon vieläkin häkeltänyt siitä ajatuksesta, että joku olisi kysynyt musta silleen, että... Jep, niin kelaa. Siis toi on niinku, toi sattuu ehkä eniten. Toi on niinku vielä pahempi kuin se, että hei, ai ketä? Mitä? Ketään ei kiinnosta, sun piti toimia. Mä en tajunnut yhtään, mitä sä ajat takaa. Ai siis kuka? Ketä? Ei kun siis nyt sun pitää sanoa, että mitä kuka? Kuka kysyy, mä vastaan siihen. Okei. Okay. Meillä oli tää viime jaksossa. Oliko? Okei. No mut anyways, mun piti sanoa, että toi on siis pahempi kuin se, että sanoo, että kuka? Ai mitä kuka? Kuka kysy? Oh, toi on niinku tosi paha toi, että joku mimmi kyseli susta, eikä kysynyt. Toi on kyllä, joo. Mut hei, tän viikon jakso alkaa siis tämmöisellä uutisella, mikä meille lähetettiin Tuhannes Instagramiin. Uutinen kuuluu näin. Suomalaiset ovat erittäin isopäistä porukkaa. No niin. Kyllä, eli suomalaisilla on siis keskivertoa isommat päät, mutta tätä mittaustahan siis vääristää sun pään koko. Niin justiinsa, että onko se mediaani vai se keskiarvo, koska mä olen keskiarvoa nostamassa silleen aika reilukäden. Siis viime jaksossa me yritettiin, että me ei niin kuin heitetä vitsiä niin, sun, tai siis niin, että mä en heitä vitsiä sun isosta päästä. Ja se ei oikein onnistunut, koska mä heitin varmaan kuin 4 isopäävitsiä. Ja sitten niin summeristakin puhuttiin. Niin, no summerista puhuttiin myös, mutta mä ajattelin, että nyt tähän alkuun mä niin kuin tyhjentäisin niin kuin ton pussit niin kuin isopää niin kuin kasinon heti alkuun, joo, niin sitten ei loppuun tarvitsisi, niin kuin, että voitaisiin sitten loppujakso olla ilman isopäävitsejä. Okei, anna mennä. Niin saaks mä nyt mistä Tume hyppää junaa? Joku pääjuttu. Helsingin isopäärautatieasemalta. Nice. Yes. Jos Tume olisi lammas, niin mitä sanois? Mulla on isopää. Ei kun isopää. Ai. Mä melkein tiedän nämä punchit jo. Mikä on Tumen lempi juhlapyhä? No joku pääpäivä. Pääsiäinen. Totta. Tumella on niin iso pää, että sen vasen silmä on eri aikavyöhykkeä kuin sen vasen korva. Naurattaa se. Okei. Okay, me tuli siis Tubeen teiltä kuulijalta kommentti, okay, että miksi stadion Suomen pääkaupunki? No miksiköhän? No, koska siis tietenkin sen takia, että keisari Aleksanteri Suuri ensimmäisen mielestä Turku oli ja ruotsalainen. No ei! No se on sen takia, että Tume asuu täällä. No niin. Okei, mä päätän tän tähän. Tämä oli tämän päätös. Nyt päätelmä, loppupäätelmä tästä. Joo, siis okei, pakko myöntää, että kyllä viime jaksossa oli liian monta kertaa. Mä nykyään siis, aina kun on joku sana, missä on pää, ne kolme maagista kirjainta. Niin se on niinku low blow. Mun mielestä se rupeaa olemaan vanhentunut. Et nyt enemmän siis toi Helsinki-läppä oli ihan kuningaskilleri. Kiitos, joo. Mut joo. Josta mä oon huomannut, että sä oot alkanut kanssa niinku näkee maailman sun ison pään kautta. Koska mehän oltiin kiipeilemässä toissa päivänä. Niin. Ja me yritettiin yhtä reittiä siellä. Niin. Ja sit siinä piti mennä vähän semmoiseen outoon asentoon. Ja sit sä vaat silleen, mä voin, kun mulla on niin iso pää. Sit mä olin, siis miten se, no se vetää mua alas, että niinku, sä oot itse uskoa tätä vitsiä nyt silleen, että se on sun tiellä joo, se joo, pää. Niin tosta tulee koko mun identiteetti tälle kyllä, vuodelle kyllä. Silleen, että mä oon ikinä ollut näin itsetietoinen. Mutta tosiaan, me oltiin kiipeämässä toisessa päivänä, oli me hauskaa. Oltiin, oli. Ja mä huomasin siellä hauskan asian, ennen kiipeilyä sä kävit kusella. Joo. Ja mä jäin venaan siihen vessan ulkopuolelle. Jep. Ja sit sä kuset siellä.
lorina kuuluu ihan kun sä uppa paistaisit kanaa, mutta siis se, mä kuulin myös sieltä, että sä katsoit siis jotain vitu TikTokia samalla kun sä kuset. Ei kun mä leikkasin TikTokia, mä piti postaa sitä. Mutta siis eikö sä vois siis sun kikkelistä pidellä ilman, että sulla on kun subway-surferi pyörimässä siinä? Mä vedän handsfree. Sulla on niinku toisella räplää tukkaa ja toisella katot TikTokkeen ja sit sä vedät handsfreeina. Kun loukii, se on just näin. Vittu Bluetoothissa. Toi on ihan sairasta oikeesti. Mulla on se mun 34 yksiö. Niin mä en voi mennä vessaan ilman puhelinta silleen. Et ei, vaan, tosissas. Ei sekuntiakaan. Mä aivan, ei hitto, puhelin jäi tonne olohuoneeseen. Mut siis kusellakin. Joo. Siis mun paras multitasking on se, että mä pesen hampaita, katon TikTokia ja kusen samaan aikaan. Toi vaatii jo taito. Kyllä mä ymmärrän silleen, että niin kuin paskalle otetaan puhelin, että ei ole niin kuin klassikko ysärikakka, että sä vaan pohdit elämää ja miksi se on niin perseestä. Mä en voisi enää käydä siis. Ei, pitää otetaan haaste. Käy vessassa ilman puhelinta. Joo, se voisi olla semmoinen niin kuin tuhannes haaste. Ehkä siihen, että saisi joku HSY-ynti, että se vesijohtoverko tai joku yhteistyö siihen. Niin, tai joku semmoinen niin kuin peräpukamaliitto, että lyhennä kakka-aikaasi. Niin. Laske kaapelia, älä minuutteja. Eli jos sä oot peräpukamaliitosta, niin saa soittaa. Niin, mä haluan kysyä sulta tosi monta kysymystä sun työpaikasta, että mistä te juttelette siellä. Ja saa soitella, voit olla aina vieraaksi meidän podiin. Se on just niin, se on näin, mutta siis tähän väliin muuten tuhanneksen ensimmäinen siis oikaisupyyntö. Aha, joo. Tuhannekselle on tullut oikaisupyyntö ja mä olin tosiaan siis, itse asiassa mä vaan nyt soitan tän ääniviestin. Joo. Okei, Venä, mä etitän nopein, mä sain just joku viestin. Joo, äijä meni WhatsAppiin, pitäisikö sun katsoa 10 TikTokia? Ai on niin perus, kerro niin vähän. Se on hyvä, kun tekee jotain duunia himas, kirjoittaa vaikka jotain. Sitten puhelin tärisee ja joku WhatsApp-viestistä, miksi mä oon kattonut tunnin TikTokia? Just näin, mutta täällä se on se ääniviesti. No niin, yes. Mä en siis tiedä, onko tää se, mutta tää varmaan on se. No niin, selvä, täältä suoraan kentällä kansojen syvien rivien keskuudesta oikaisupyyntöä on pyydetty. Anna palaa. Joo, eli tosiaan kyseisissä kengissä oikeassa jalassa liekkikuviot ja vasemmassa jalassa salamakuviot. Mitä helvettiä? Eli siis sieltä tuli Robin Pakkaleinilta meille oikaisupyyntöä tosiaan. Ei ollut samaan pariin kengät siellä. Niin, ekas jaksossa me uutisoitiin siitä, että Robin on vaihtanut tyyliä niin kuin eri pari kengistä saman parin kenkiin. Niin. Mutta ei nähtävästi, niissä oli eri kuvia. En mä tiedä, ehkä tämä on semmoista vaiheittaista muutosta. Eihän se tiedä, että se niin kuin, ei sitä Roomaakaan rakennettu viikossa. Pakko tosta heittää, kun tein ton reportaasin Emma Gaala jatkoilta, niin oli muuten nyt siis kaikki kuulijatkin, niin nyt on flunssaa liikkeellä. Nyt onko? On paljon flunssaa liikkeellä, etenkin tuolla Emma Gaalan miesten vessalosseissa. Huhhuh, että jengi vaan niiskutti. Ei siis mitään järkeä. En tiedä, mikä on. Mä itse ollut hirveän kipeä siis. Muutenkin, miksi te menette bailaamaan, jos teillä on noin pahan flunssa? Siis kaikki vaan aivasteli ja koko ajan niiskutteli. Okei, oliko siinä vessoissa niin kuin paljon jonoa, koska varmaan jengi oli niin kuin tosi paljon siellä niin kuin niiskuttelemassa? Joo, todellakin siis, ja mulla on ujopissa, niin mä jouduin venaa siinä, mä koitin vähän small talkaa siinä jonossa olevien kanssa, että aiot sä niinku käydä paskalla vai kusella, mutta sit se oli vaan, niin, nekin se oli menossa friendin kanssa sinne. Niin, sit se kopista tulee 4 tyyppiä varmaan, niin. Ja sit niinku, että ei niillä voi olla ujopissa, jos ne on niinku kaikki mennyt kattoo sinne, onko se niinku vaan ryhmäpissa vai niinku, niin. Hei. Mutta tytöthän käy niinku samaan aikaan kanssa niinku niin. Bileissä aina vessassa. Se on kiva nähdä tämmöistä progressiivisuutta yhteiskunnassa. Niin, ja nyt pojatkin käy. Niin. Noniin, jes. Mut joo, olkaa hei varovaisia. Nyt on paljon tuommoista flunssaa liikkeellä. Nyt on paljon flunssaa liikkeellä ja melkein ehkä ajankohtainen aihe, tai vai toissa viikon uutiseen palataan vielä kerran. Oi, callbackin. Eli tämän hevossyyhy-trilogian kolmas osa. Hevosmiesten kilta. Kyllä, hevosmehun kolmas osa, koska meillä on tullut siis viestejä aiheesta tänne tuhannes Instagramiin. Selvä. Tällainen viesti tuli, että moi, tohon teidän viimeisimpiin jaksojen heppasyyhy-storiin liittyen, niin tässä kaverin puolesta kerron, että hän osti siis lemmikilleen mehiläisvaha tassujen hoitovoidetta ja käytti myös itse omaan atooppiseen ihottumaan tätä tuotetta ja kuulemma hyvin toimi. No niin. Eli siis ihmiset käyttää eläimille suunnattuja niin kuin ihohoitotuotteita muutenkin kuin vaan heppamehua. Eli siis nähtävästi joku koiratassu mehiläisvahakin toimii. No niin, me ollaan kaikki vaan kuulee eläimellistä menoa jo vuodesta. Ties mitä, nakki ja muusi. Tässähän tuli tämmöinen diippi kela, että
ehkä ihminen ei ole niin erilainen kuin eläin. Loppupeleissä se on just näin, niin kuin ihminen jotenkin yrittää luoda itsestään kuvaa, että me ollaan vähän parempia kuin nämä elukat, nämä on vaan elukoita, että näille tehdään nämä omat lääkkeet. Mutta heti kun silmä välttää, niin aletaan käyttää heppasyyhyvoidetta ihan litruun. Ja hei, ja mehiläisvaha menee siis. Mehiläisvaha menee. Mutta toi on kiva kuulla. Toi on kyllä tosi inspiroivaa, että jos siellä on yhtäkään eläinlääkäriä tai lääkäriä liikenteessä kuulijoiden keskuudessa, niin laita meille joku lista eläintuotteista, joita myös ihminen voi käyttää. Kyllä, olisi kiva kuulla, mitä kaikkea löytyy. Sitten, mä en voi lopettaa vieläkään tästä heppamehujutusta. Mä oon kyllä siis loukiin miettinyt, siis matohoito olisi kova kokeilla joskus. Koirien matolääke. Madotus. Madotus. Tiedätkö, joku tämmöinen lukihäiriöinen tyyppi, että kun sanotaan, että sun pitää vähän maadottaa, niin hän madottaa. Mä voisin tehdä tuon virheen. Naurattaahan se. Mutta siis vielä pakko palata tähän heppakutinavoiden juttuun. Nimittäin täällä on tullut tuore uutinen. No. Nimittäin sietämätön kutina ajaa ihmisiä jopa laittomiin tekoihin. Nyt tulli ärähtää ulkomailta tilatuista syyhylääkkeistä. Syyhy on ajanut ihmisiä ostamaan mitä erikoisempia valmisteita. Apua vaivaan haettu esimerkiksi hevosten kutinalääkkeestä. Toivottavasti tämä ei ole meidän syytä. Että niinku, tämä on niinku räjäytänyt käsiin tämä syyhyvoiteiden, niinku hevosvoiteiden käyttö. Mutta täällä on siis ongelmana on nyt se, että ulkomailta tilataan erilaisia syyhyvoiteita, jotka saattaa olla siis ihan mitä sattuu. Että ei ole niinku, ne ei ole oikeita tuotteita. Et esimerkiksi täällä on tämmöinen lainaus tullihenkilöltä, että silloin se on tilaajalle vaarallinen valmiste. Ikinä ei voi tietää, mitä tilaa, sanoo Pullinen. Eli siis jengi on tilannut jotain syyhyvoiden väärennöksiä. Kelaa. Että onko sun fake Gucci? Ei, mulla on tätä fake syyhyveksiä. Toi on ihan sairas, toi skene on niinku mennyt tuommoisessa elitistiseksi, että joo, ei voi rokkaa feikki heppamehu, että mä rokkaan vaan aitoa heppamehu, joopa joo. Että aah, sä tilasit tonne, että mulla on tää original puuilo, hevosmaster veksyy. Joo, siis Lidl tuli kans, Lidl Deluxe heppamehu, ai pyyttu, että kolisee, naurattaahan se. Ja tää on jännä, siis ennen tätä meidän tuhannessa podcastia, mä en ollut siis miettinyt syyhyä niinku ikinä. Sama. Ja nyt yhtäkkiä kaikilla on, pitääkö hommata syyhy? Niin, pitää, siis, niinku, mä haluan vähän tiedä, että se FOMO. Niin syyhyn brändi on nousussa. Todellakin. Saa soitella, aina voi tulla meidän vieraaksi podiin. Jos sä oot syyhy, niin nyt koodii sille oikeesti. Siis respektit kaikille syyhyn kantajille. Et siis mä en tiedä, että se on varmaan tosi kiusallinen ja tukala vaiva, mutta oikeesti teidän brändi on nousussa. Ja me ollaan teidän kaa tässä näin. Siis me toivotaan kaikille paranemista syyhystä ja silleen. Joo, syyhyjät kuuntelee tuhannesta. Just näin. Ja nyt hei, pitäisikö vähän mun kuitenkin nyt puhua itsestäni? Anna tulla. Koska arvaa, kuka slaidas mun DM:ää. Okei, eli sulla on tämmönen ajankohtainen uutinen itsestäsi. Ainahan mulla on. Hyvä. Kilpailu- ja kuluttajavirasto slaidas mun DM:ään. Aivan. Ja sit ihan järkypitkä viesti alkaa jotenkin näin, että lähestymme sinua Kilpailu- ja kuluttajavirastosta kertoaksemme. Tässä vaiheessa mä luulen, että tää on kaupallinen yhteistyöehdotus. Mä oon silleen, että hei, saa soitella tähän tää. Mutta ilmeisesti mun IG-tili on ollut mukana valvontakampanjassa, jossa kuluttaja-asiamies kävi läpi suomalaisille kuluttajille sisältöä kohdistavien vaikuttajien julkaisuja sosiaalisessa mediassa. Onpa vaikeeta niinku suomea. No, PS, liitteenä kuva peeniksestäni. No just näin. Ja sitten täällä tuli tämmönen, että kuluttaja-asiamies lähettää tämän viestin sun DM:ään, koska, tai joku tekosyy, niin halus vaan slaidaa mun DM. Koska profiilissa ilmoitetaan vaan managerin sähköpostiosoite, ja viranomaisena haluamme olla ensisijaisesti yhteydessä suoraan vaikuttajaan. Okei, sit mä vastasin näille silleen, että Venä, kuka vittu kysytä, et yhtään mitään. Mutta olisi tehnyt mieli vastata. Mutta sitten mä olin silleen, että hei, kuulostaapa pahalta, toivottavasti ei joudu vankilaan. Laitan teille viestiä, kiitos, koska ne pyysi mun sähköpostia. Eli ilmeisesti ne haluaa laittaa mulle jotain ohjeistusta siitä, mitenkä mun kannattaa merkitä vaikka kaupallisia yhteistyötä, jne. Mutta mun tuli vähän semmoinen, että älä nyt opeta isäs nussimaan. Mä oon tässä, tämä sirkus on pyörinyt 12 vuotta, mä oon tässä tehnyt hommia ja en ole ikinä saanut mitään niinku. Tiedätkö, kun noitahan voi, sä haluat käydä bustaamassa tyyppejä, jos ne ei merkkaa kaupallista sisältöä oikein. Mä en ole muistaakseni ainakaan hirveän montaa tuommoista saanut. Niin mä olin silleen, että miksi te nyt härnäätte mua? Mitä pahaa mä oon tehnyt? Niin no tekee vaan työtä, et ei niin siinä. Mutta mun mielestä on loistava niin kun kieli slaideta DM:ää. Että ei ole mitään emojiita tai mitään, että ihan vaan se, että hei, terve täältä kuluttajalautakuntavirastosta, olemme huomanneet käyttäytymisestä, niin tolleen pitää slaidata niin kuin kaikkien DM. Ja sit mä laitoin niille viestiä, ja siis tää sama tämmönen byrokraattinen kieli jatkuu. Joo. Mä sanoin heille, että hei, tässä on mun sähköposti, tähän voitte laittaa sen jonkun teidän ohjekirjan mulle, että totta kai otan sen vastaan mielellään, koska niin, hyvällä asialla ollaan. Joo. Mutta tää kieli,
Hei, kiitos tiedosta. Tiedustelisin vielä, kuuluuko Instagram-tilillä @tume harjoitettava vaikuttajamarkkinointi mun firman liiketoimintaan? Mikäli ei, kuuluuko se jonkin muun yhtiön liiketoimintaan vai harjoitetaanko sitä rekisteröimättömänä ammatin harjoittajana? Silleen, bro, sanot mulle vaan, että hei, onks tää sun IG-tili ja niinku, onks se tyyppi? Ja mä oon silleen, että joka päivä kun mä herään, mä tajun, mä oon se äijä. Mä oon se äijä. Että ei se ole niin diippiä, että ei mulle tarvi puhua tolle. Mut ois se kyllä outoa, että kuluttajaviras, lautakunta, virasto, asiamies lähettää sulle, että no niin brother, että mitä äijä, mitä menee, hei mä slaidan sun DM, koska nyt tarkistellaan vähän näitä sun kaupallisyhteistyön messagei. No joo, olisi toikin aika silleen. Olisi se vähän kummallista. Olisi toi joo. Vähän raskaskaan. Se, ehkä se, olisi se ei ole kuitenkaan mikään verohallinto, niin. Joka on silleen, että joo, meillä on samaistuttavia meemei täällä. Ja kukaan ei silti osaa maksaa veroja. Jihu, mut ei ainakin... tämä mitään ole auttanut, mutta naurattaahan se. No siis se on justiinsa näin. Jos ei meidän meininki natsaa, niin voi mennä joku toisen verotoimiston paikalle. Ai kun niin, etpä voikkaa. Suomella on monopoli verotoimistoista. Mun mielestä mä haluan perustaa oman verotoimiston. Kyllä, kilpaileva verotoimisto. Silleen, että hei, teillä on monopoli tästä näin ja mulla on paremmat meemit vittu. Niin just, joo, toi olisi ihan huikeeta. Mutta siis joo, jäädään innolla venailemaan, että minkälaisia oppeja sieltä saadaan. No katsotaan, siis, joo. Totta kai niin kun, ei tämä ole mitään, niin kun, en roustaa. Nyt tässä kuluttaja-asiamies tai mitään. Shoutout teille. Ja totta kai tuommoista valvontaa on hyvä tehdä, mutta samalla mä myös mietin, tämä on varmaan johonkin eri jakso, mutta niin on kyllä eri säännöt vaikuttajille kuin joillekin, tiedätkö, perinteisemmän median tyypeille. Mm. Että jos jossain sarjassa on vaikka niin kuin sponsoreita, niin siellä lukee oikeassa yläkulmassa, että saattaa sisältää tuotesijoittelua. Niin, niin kuin se olisi joku fucking ruokatuote, missä lukee, että saattaa sisältää vähän pähkinää. En tiedä. Niin. Tai semmoinen peli, löydätkö muuten tästä Pepsi-tölkin? Niin kuin se on tollasta, se vibe on enemmän tommonen, mutta sitten jossain vaikuttajahommissa, kun vedotaan siihen, että no kun nuoriso katsoo sitä somea ja nuoriso on siellä, niin niille pitää olla ekstra tarkka siitä, että kerrotaan, että tämä on vaikuttamista kaupallisiin keinoin. Kyllä mä tykkäisin siitä, että kesken jonkun sykkeen tulisi semmoinen, niin kuin se, mikä kirurgi tulisi sieltä, että teillä on syöpä ja seuraava klippi on kaupallisessa yhteistyössä Orion Farman kanssa, eli määrään teille 400 grammaa puranaa, joka että... toimii ihan se. Niin, mutta niinku, me tehdään tosta joku jakso, missä Tume ja Johannes blästää kaikesta vääryydestä, jota he ovat kokeneet. Kyllä, tehdään media blästäisi jakso. Mutta seuraava ajankohtainen aihe. No. Tästä puhuttiin paljon viime viikolla, nimittäin Espoon vesijohtovesi. Hei, mehän kyllä ollaan varmaan sitäkin joskus maistettu. Olen maistanut. Eli viikko sitten oli kehotus, että Espoossa pitää putkirikon takia keittää vesijohtovesi ennen sen juomista. Hei, tulee ihan Nokia mieleen. Kyllä, throwback Nokia. Kuinka vanha sä olit silloin? Missä olit kun Nokian vesi kusi? Mä muistan sen kyllä etäisesti lapsuudesta jotenkin. No, mun ensimmäinen muisto. Niin se on oikeasti core memory. Kyllä, kyllä. Ja sitten siis mun huhujen mukaan, ne espoolaiset, jotka joi tätä vettä keittämättä, niin ne muuttu tuulitakkisiksi yksityisautoilijoiksi, jotka asuvat kaupungissa ilman kulttuuria, jotka viettävät vapaa-aikansa kauppakeskuksissa. Ja eikun hetkinen, tämähän taisi tapahtua jo ennen putkirikkoa. Mutta siis Hesarin mukaan moni asukas joi vettä, koska tiedon jakaminen vei tuntikausia. Ja moni espoolainen ei saanut tätä tietoa, koska niillä oli liian kiire katsoa osakesalkkua ja haistella omia pieruja. Noudataan se, voi vittu. Tämä on hyvä, kun siis, että espoolaiset on rikkaat, mutta Espoossakin on niin vitun paskoja paikkoja. Tai eihän se koko kaupunki on pelkkää West Endia. Esimerkiksi mun äiti ja iska asuu niin paskoissa kämpissä siellä Espoossa, että ne ei kyllä osakesalkkujaan siellä kato. Siis Espoon keskushan, se on niinku raffein mesta. Se ei edes ole lähelläkään niitä niinku Espoon place to be mestoi. Ja itse asiassa siis mun siskohan asuu Espoossa ja myös. Ja niin. Se oli hyvä, kun mä puhuin silleen, että olisi ihanaa päästä keväällä johonkin eurooppalaiseen kaupunkiin kahvilaan terassille juomaan cappuccinoa ja polttamaan pikkusikareita. Ja... Mm-hmm. No ei, kyllähän mä voin tuon Helsingissäkin tehdä, että ei välttämättä tarvitse mennä ulkomaille. Sisko on vaan, no Espoossa ei kyllä voi tuota tehdä. Mä olen, ei siellä muuten voikaan. Siellä ei varmaan oikeasti ole yhtään kahvilaa. Siellä on vain kauppakeskuksia, jossa on espresshausseja. Jos sä oot Espoon kaupunki, niin laita meille koodiin, me tullaan vähän kiilottamaan teidän imagoa. Saa soitella, aina voi tulla vieraaksi meidän podiin. Mä haluan Espoon kaupungin vieraaksi nyt. Kyllä, Espoon kaupungin johtaja. Miten se muuten menee se, kun helsinkiläiset sanoo, että joo, mä oon stadista. Mm. Vantaalaiset sanoo, että mä asun Helsingin lähellä. Niin mitä ne espoolaiset sanoo? Mä en voi juoda vettä.
Sori, mun pitää käydä taas paskalla, kun mä join jotain vettä viime viikolla. Mitä espoolaiset sanovat? Isosomenas nähdään. Isosomenan sushibuffetissa syödään. Okei, viimeinen ajankohtainen aihe. Tää on juoru, mikä, joo, kyllä. Pernilla Pökkermaa sen poikaystävä eros. Eikä siinä mitään, siis mua ei silleen niin hirveästi kiinnosta julkisparisuhteet, paitsi Archie Cruz ja Iida. Niin. Mutta tää kiinnostaa sen takia, että näillähän oli siis podcast yhdessä. Oho. Ja podcast, nehän meilläkin on. Okei. Meilläkin on podcasti. Erotaanko mekin? Niin sitä mä aloin heti miettiä, kun mä luin tänne apua, että mitä jos niin kuin meidän ystävyyssuhde ajautuu Karille, niin miten tämä podcastin käy? Joo, mä oon vähän miettinytkin sitä, että kun sulkin rupeaa sitä ikää olemaan ja näin, että niin kuin, et mitä jos sulle käy jo? Et mitä mun selkä ei vaan enää jaksa tätä jäppäämistä. Kelaa. Tai jos jotain perheenlisäys hommiin, niin sit sun on pakko tuoda tänne kuvauksiin mukaan se niin, muksu tai jotenkin. Totta. Niin kuin oikeasti, että mieti nyt vielä. Niin, ei tänne mitään sijaisia tuolla. Varajohannes, saatat joku Roope Ranniston tähän jäppäämään. No ei, mä tiedä, voisi olla hauskaakin. Älä nyt saatana ala miettiä ketään sellaista. Mä koitin vaan pitää meidän hyvää imagoa tässä yllä. Shoutout oikeasti siis. Koukus tekee ihan... Ne tekee kyllä, ne painaa bulilla. Niin, tää oli vain ensimmäinen nimi, mikä mulla tuli mieleen. Okay. Mutta siis onko sulla semmosia niinku mietteet siitä, että miksi meidän ystävyyssuhde voisi ajatua Karille? No sulla on varmaan... Saa antaa kritiikkiä. Sä oot varmaan nyt käsikirjoittanut tähän jonkun läpän, niin anna tulla. Ei, mulla itse asiassa, mulla on vaan, että... Tämä on tämmöinen setup meidän toisten haukkumiselle. Aa. Ei siinä mitään, ja me ollaan niinku pitkään tehty sisältöä yhdessä muutenkin, että niinku meidän ystävyys on semmoinen niinku sisällön kautta ehkä menevä enemmän. Enemmän menevä. Niin, mutta nyt kun tämä podcast on tullut kuvioihin, niin mä oon huomannut, että ihan sama mitä me tehdään, niin saat mulle vaan jossain vaiheessa, toi tehdään tosta podcast-juttu tosta noin. Mä olen, tää sushi maistuu vähän ehkä niinku elahtaneet. Sä oot, podcast, sano toi podcastissa kanssa. Sitten niinku, jos sä saat yhdenkin niinku ajatuksen sun päässä jossain kaupungilla, niin. Et miksi näyteikkunoissa on valot, kun on yöllä? Pitää puhua tästä podcastissa! Niin. Pitää puhua podcastissa! Niin. Kaikki on nyt ollut sulle niinku podcastia. Joo, siis jokainen mun sosiaalinen interaktio on nykyään podcast. Mä oon ottanut tämän ihan silleen omaan yksityisen elämäänkin käyttöön silleen, että mä eilen vaikka niinku laitoin viestiä meidän ryhmächattiin friendien kanssa, että hei, no niin tässä on päivän ensimmäinen aihe tosiaan keskustelua näistä Air Up makuvesipulloista. Joku on siis keksinyt siis yhdistää kapitalismin ja veden. Joo, eli on. Kalliita vesipulloja, jos on semmoinen kapseli, joka huijaa sun aivoja silleen, että sit tulee semmoista hajua, ja kun haju ja makuaisti on yhdistynyt, niin sä juot vettä, mutta sen hajun takia se maistuu ihan palasaippualta. Mutta toihan on ihan loistava siis, että sä et myy edes makuvettä, vaan sä myyt niinku jotain hajua sen veden päälle. Aivan loistava tapa rahastaa ihmisiä. Niin. Sä et myy siis niille mitään. En mä tiedä, siis jos sä oot Air Up, niin laita viestiä, tehdään ihmeessä yhteistyö, koska loki mä haluun testaa, mutta mä en halua sille liikaa mainostaa. Koska mun mielestä silleen, että sä rupeat yhtäkkiä maksaa 50 senttiä litralta vedestä. Niin. Et meillä Suomessa on silleen, että tämä on meidän niinku yksi isoimpia juttuja Suomessa, että me voidaan juoda vettä paitsi Espoossa, niin... Et ei toi nyt voi Suomessa lentää, kun Jenkeissähän siis vesikapitalismi on iso juttu, niillä on ne kaikki Stanley-kapit ja ne niinku, jengi menee sekaisin, että apua, tuolla on pinkkejä, isoja vesimukeja, pakko ostaa ja muistakaa juoda 10 litraa vettä päivässä, mutta ei toi nyt Suomessa niinku. Niin, Suomessa on vaan hanat auki ja suu alle, let's go. Niin, ja sit mä lokin tykkään vedenmausta, niinku vesi menee lujaa, kuvittele itses 3 aamuyöllä heräät siihen, että sulla on tosi kylmä vesilasi vieressä. Siis se vesi hittaa ihan eri tavalla. Tiedätkö, mikä on maailman parhaanmakuinen vesi? No. Se, kun sä oot hotellissa. Niin. Ja sit sä oot mennyt vähän ehkä muutaman viinilasin jälkeen nukkumaan. Ja sit sä oot ottanut semmoisen hotellin jonkun maailman pienimmän vesilasin. Joo. Siihen sun sängyn vieressä. Heräät yö, sulla on ihan saatana jano. Ja sit sä juot sen ihmeen shotin sitä vettä. Ja sit se ei riitä mihinkään. Mutta se yksi shotti maistuu ihan saatana hyvältä. Siis todellakin. Ja niin kuin mitä ohuempi lasi. Joo. Niin vitsi se vesi, siis se vesi voi hittaa, olla. Joo. Mutta joo, mistä me puhuttiin äsken? Kapitalismista ja miten on yksityistetty vesi. Eli siitä me päästään aasinsillaan tämän viikon aiheeseen. Toi oli muuten legendaarinen ohjelmaosio, siis top 10 aasinsilla. Tosi kyllä. Hyvä aasinsilta. Kyllä, eli tämän viikon tuhannesaihe, eli viikon pihvinä on yhteiskunnan ongelmat. Ja, eli tämä on yhteiskunnallinen jakso. No niin. Koska yhteiskunnassa on paljon ongelmia ja kukaan muu ei niitä korjaa, paitsi tuhannes podcast. Meidän harteille on tämäkin homma laitettu. Siis mulla on niska ihan jumistoon takia. No sen ja sitten, ei mitään. Ja mun ensimmäinen aihe on se, kun sulkee Yle Areena, niin se video jää siihen pyörimään.
puhelimella. Oletko sä huomannut? Ai jos sä oot niinku kästännyt sen johonkin vai? Ei, kun sä oot puhelimella ja sä suljet sen sovelluksen, niin se video jää siihen kuitenkin niin, pyörimään. Niin kun sä voit multitaskaa, sä voit katsoa TikTokkeja samalla kun sä katsot Areenaa tavallaan. Niin. Siksi jää silleen kelluu siihen. Niin, ja sit mua ärsyttää, jos mä katson siellä jotain Topin nuoren miehen elämää, ja sit mä oon silleen, että no niin pidä taas tauko, ja sit mä suljen sen sovelluksen, mutta se jää sinne pyörimään. Joo, no mä painan kyllä aina pausee tossa. Mutta tää on iso yhteiskunnallinen ongelma mun mielestä. Miten me ratkaistaan tää? Toi on aika paha. Mun tulee ehkä tosta enemmän mieleen se, että vaikka katsoo ruudusta, siis se ruutu plussa vai mikä on, mulla ei ole sitä, missä ei ole mainoksia ollenkaan, joo, vaan siinä tulee aina mainoskatkot, niin juman kautta se oikeasti. Mun tulee niin likainen ja huijattu olo, kun mä, joo, kästään siitä jonkun sarjan vaikka pyörit mun telkkariin, niin sit se pyörittää ne mainokset. Ja välillä niitä tulee joku 12, ja ne on ihan samanlaisia. Ja sit jos mä vaikka suljen kännykän ja avaan sen, niin sit se on unohtanut, että mä katon sitä, ja mun pitää katsoa ne mainokset uudelleen. Niin siis, mun mielestä ihmisillä pitäisi olla siis, kun nämä mikrosirut yleistyy nyt aivoissa, niin pitäisi olla semmoinen aivoissa semmoinen mikrosiru, missä olisi niinku semmoinen mainoskiintiö, että hei, mä oon kattonut tänään jo 900 000 mainosta, että nyt mä oon maksanut mun velkani tälle yhteiskunnalle. Niin, tää oli sun 1000. mainos, koska, ja nyt oot vapaa tältä päivältä. Se on hyvä, koska siis mainoksillahan me saadaan vähän niin kuin ilmasta sisään. Me saadaan niinku YouTube, koska me katsotaan niitä mainoksia. Me saadaan ruutu, kaupallinen media, koska me katsotaan niitä mainoksia. Jep. Niin mun mielestä tätä pitäisi jatkaa niinku muuallekin elämän osa-alueelle. Okay. Että jos mä katon 10 mainosta, niin mä saisin vaikka leipäpaketin. Joo! Eikö se olisi hyvä? Hei, could be the move. Joku on koittanut, tää menee taas vesiaiheisiin juttuihin, yes, koska hyvä. Jokuhan koitti, tämähän ei suomalaisille ole, niin, tää on vähän outo ehkä, mutta siis alkoi myymään ilmaista vettä. Sillä, että niissä vesipulloissa oli vaan mainoksia. Niin, totta. En tiedä, missä se on nykyään. Itsehän juon veteni hanasta, hyvä idea. Mutta niin, ihan hyvä idea. Mutta siis mun mielestä tämmöinen uusi yhteiskunnallinen rakenne niin kuin maailmaan, että siis mainoksilla maksetaan kaikki. Joo. Että mainoksilla pyörisi niin kuin ihan kaikki. Että jos mä niin kuin heti aamusta alan katsoa mainoksia, niin illalla mä oon silleen, että no niin, tänään on tienattu kuule baari-ilta, let's go. Ja tekeepäs muuten mieli ostaa uutta Paulan villiä vanukasta. Oi. Joo, could be the move. Seuraava melkein yhtä tärkeä yhteiskunnallinen aihe kuin se, että kun Yle Areenan sulkee ja se jää pyörimään, niin on sota. Okei. Okay. Se on kans tosi ikävä homma. Niin, jeep, mitäs me se nyt hoidettais, minä ja sinä? Ei, sä oot puhunut sodasta. Niin, eikö sulla ollut tähän joku plaastaus? Mitä se Arttu Viskari laulee, että ei ukkikaan kerro enää sodasta? Okei, okay, me noudetaan vähän liikaa ottaa huomioon, että puhutaan sodasta. Joo, okei, okay, ne puhutaan vaan sodasta. Mulla on nimittäin siis semmoinen suuri ajatus, jota kaikki sanoo lapselliseksi, mutta kun musta on tullut niin hiton kova nihilisti, joo, mä oon ihan sitä mieltä, että millään ei ole mitään sano väliä. Sano nihilisti i-kielellä. Nihilisti. Yes. Mutta anyways, kun mä oon vähän sitä mieltä, että niinku low-key, onks täällä mitään väliä, onks millään mitään väliä? Sodalla vai? No ei nyt ihan, mutta siis mä oon tulos siihen ihan kohta, mutta siis, että onks millään mitään väliä low-key niin kuin elämässä ylipäätään? Että kun kaikki on vaan tämmöisiä sopimuksia, kaikki on vaan sosiaalista konstruktiota. Joo. Niin esimerkiksi se, että kenen idea oli se, että hei, mitä jos me vaan tapettais toisiamme? Niin. Että se on vaan niinku sovittu, että nyt vaan niinku, tää on se juttu, mitä tälleen on aina tehty, että pitää nyt vaan tappaa toisia. No toihan on siis, kyynikäthän aina sanoo sitä, että ihmiset on aina tappanut toisiaan ja niinku luolamiehet oli tosi sotaisia, mutta on jotain tämmöisiä tutkimuksia, että toi ei oikein pidä paikkaansa. Että ihmiset ei ole ollut kovin sotaisia. Että tästä on puhuttu, että missä vaiheessa tää niinku hemo toisten tappaminen on alkanut. Okay. Niin se on tietenkin siis neoliittisen vallankumouksen jälkeen, kun ihminen alkoi niinku omistaa asioita. Okei. Okay. Niin silloin alettiin sotimaan ja alettiin luomaan niinku tämmöisiä niinku erilaisia kulttuureja ja sitten alettiin hakkaa toisia niin, tohjoksi. Tuliko meidän siis niinku tylsää, että hitto, että mun ei tarvii enää niinku lähteä metsästä tai keräilee. Mä nyt vaan chillaan tässä. Näyttääpä toi mun naapuri tosi ärsyttävältä tänään. Pitäisikö tappaa se? No ei välttämättä se tylsyys, koska siis metsästä ja keräily ei välttämättä ollut niin rankkaa, mitä jengi sanoo. No ei se olekaan. Että siis tämä niinku maanviljely on aika raskasta niinku kaikille, mutta silti me jostain syystä tehtiin se. Ja sitten siihen aikaan, mutta myös keksittiin tämmöinen innovaatio kuin aita. Okei. Okay. Tiedätkö? Joo, eli kyllä. Tämä on minun puoli. Tämä on sinun puoli. Ja sillä aidalla niin kuin erotettiin ihmiset toisista vähän niin kuin, joo, että et muuten tuu tänne mun satoa hakemaan. Niin ehkä tässä olisi tämmöinen asia, mikä on aloittanut niin kuin ihmiskunnan sotimiset. Siis kelaa mikä perhosefekti. Et siis,
joku tyyppi joskus oli silleen, että tämä on tämmöinen este ja tämän nimi on aita ja sen takia meidän soditaan nykypäivänä. Näinpä. Eli sen takia Putin halusi Krimin niemimaan. Sen takia Israel haluaa pommittaa sairaala. Kyllä, mutta me ollaan puhuttu siitä, että kaikki menee niin kuin oudoissa sykleissä ihmiskunnan historiassa. Niin. Että sotia tulee niin kuin todella niin kuin tasaisin väliajoin. Mm. Ja jos me otetaan niin kuin maapallo meidän kauniiseen käteen ja tutkittaisiin sitä niin kuin luontotutkija tutkisi niin kuin muurahaiskekoa, tiedätkö? Kyllä. Niin mitä se niin kuin näkisi siellä tässä niin kuin niin muurahaisyhteiskunnassa? On silleen, että no välillä nämä niin kuin tasaisen väliajoin nämä sotii, niin miksiköhän se niin kuin tämä luontotutkija ajattelisi, että nämä muurahaiset tappaa toisiaan. Se varmaan tekisi jotain aikasarja-analyysiä sille, että okei, tässä on nyt tämmöinen niin kuin parinkymmenen vuoden sykli, että niin, en tiedä vielä miksi. Ehkä se on jotain niin kuin, niin kuin bakteerien torjuntaa, mitä lienee. Niin. Ja miksi toi yksi muurahainen, tuolla on ihan hirveä iso se joku alien David Attenborough on silleen, että onpas tolla muurahaisella ihan saatanan iso pää. Ehkä sen takia ne sotii. Tää on kyllä, ei tulkaa kaikki katsomaan. Täällä on sota syttynyt jälleen ja tää yksi isopäinen on aivan tuolla jäppäämässä. Mutta tätä mä aloin miettiä yksi päivä just tätä niinku luontotutkijan näkökulmaa. Koska mä olin siis muuttamassa mun isoveljeä osoitteesta A osoitteeseen B ja ne oli tosi lähekkäin toisiaan nämä osoitteet. Ja mäkin aloin siinä miettiä, että miksi me helvetissä me niinku tehdään tätä. Niin. Et aina tasaisen väliajoin me niinku muutetaan paikasta A paikkaan B. Ja jos me otetaan tämä luontotutkijan näkökulma tähän näin, niin on se vähän outo, että katsoo silleen, että no välillä noin vaan ottaa niiden tietyt kamat niin ja vaihtaa paikkaa. Ja tilaa pizzaa ja juo kaljaa. Niin, totta. Kyllä. Et on se vähän kumma, että ihmiset tekee kummallisia asioita. Se on aivan totta, mutta niinku palatakseni siihen sotaan, joo, että tietenkin se on naivikela, että joo, maailman rauha, ja tätä on niin kuin monta kertaa jo yritetty. Mm. Ja ei näköjään vaan jotenkin ihminen osaa. Me on tarpeeksi monta hullua niin kuin noissa johtavissa asemissa, että sitten, kun eihän kukaan sotilaskaan, niin kuin mä en usko, että yksittäinen sotilas on silleen, että nyt mä haluun tappaa jengiä. Eikö ihmisellä ole aika vaikea lähtökohtaisesti tappaa toinen ihminen? Näin on kai jo niin kuin tutkittu, että ihminen ei tykkää tappaa toista ihmistä. Niin ei se ole niin fresh. Se ei ole fresh. Se on kuulemma todella vaikeaa, ainakin tälleen lähietäisyydeltä. On tietenkin niin jotain psykopaatteja, joilta puuttuu joku aivoasia, että niin ne tekee sitä mielelläänkin. Mutta sitten normaalilla tavan tallaajalla on todella vaikeuksia niin kuin tappaa ihmisiä. Et oli tutkittu jotain niin kuin ensimmäisen maailmansodan niin kuin kivääreitä. Joo. Niin niitä oli kai laukastu yllättävän vähän. Että niin. Tälleen lähietäisyydeltä, kun silloin kivärit ei oikein ampunut pitkälle, niin on todella vaikea tappaa toista. Et helpompaa on siis niinku drooneilla, miinoilla ja ohjuksilla tappaa jengiä. Niin, sehän niin on niinku tulevaisuuden trendi. Hei. Että ja se on aika vaarallinen, että me ollaan menossa siihen suuntaan, että hei, oikeasti tuodaan miekkataistelut takaisin, niin sitten katsottaisiin. Niin, mun mielestä oikeasti meillä on jo silleen CSGO, meillä on jo Call of Duty, että voisiko kaikki nämä sekopäät, menkää sinne. Pelatkaa siellä joku turnamentti ja ottakaa selvää, että kumpi nyt saa niinku tämän alueen tästä itselleen. Hei, Putin, mä haastan sut CSGO-hun. No niin, sille come on, ei ole niin deepia. Mutta niinku nyt joku kuulija voisi sille kertoa, että minkä takia vaikka tämä suomalainen Patria, vai onko se, kai se on Patria, joo, anyways, mä käyn inti, mä tiedän kyllä bro, niin nekin voisi alkaa tekemään vesipyssyä mun mielestä. Että jos vaan niin kuin ei Atria, vaan Patria. Eli joo, siis äitien tekemiä aseita jo vuodesta. just näin. Et jos me vaan nyt sovittaisiin silleen, että huomisesta eteenpäin ei saa enää tiedä, että sä ampuu oikeilla pyssyillä, vaan vesipyssyillä. Ja se, joka kastuu eniten, on hävinnyt. Joo. Jos kaikki sopisi näin, että tää on nyt näin, tää maailma makaa, niin meillä olisi tosi kiva vesisota. Joo. Eli tuhannes ratkaista ongelma. Joo, ja nyt oikeasti siis hyviä väittämiä kommentteja. Tästä tulee varmaan todella sodan puolustamiseksi. Tästä tulee niin, että tulkaa ihmeessä. Mä en halua kyllä niitä meidän Instagramiin ollenkaan. Joo, tästä voi tulla aika semmoista tulenarkaa keskustelua. Ja siis totta kai mä tiedän, niin kuin maailmassa asiat eivät ole yksinkertaisia, mutta ne voisi olla. Joten nyt sinä, joka olet suuri sota-asiantuntija, niin kerro mulle oikeasti hyviä syitä, miksi ihmiset sotivat, kun ei ole pakko tappaa ketään. Ja tuli nyt tästä sodasta mieleen, siis tämänhetkinen ehdottomasti niin kuin top 2 sotamaihin kuuluva, siis Israel, shoutouttia sinne päin. Tästä Euroviisuista on nyt sitten puhuttu ja he ovat ilmeisesti julkaisemassa heidän Israelin tätä kilpailubiisiä, joka siis taitaa puhua ihan suoraan näistä niin kuin Hamasin iskuista Israeliin viime syksynä.
Aivan, eli se on siis semmoinen puhdas propagandabiisi. Joo, siis se kuin September Rain vai October Rain. Okei. Okay. Ja nyt sitten Ebu tässä niin kuin aikoo tarkastaa, fact-checkaa, tehdä var-checkin tälle kappaleelle, että onko nämä lyriikat ehkä jotenkin poliittiset, että oisko ne, kuinka vitun sokea voi olla. Niin. Ja sitten Israelin yleisradio on sanonut, että me ei aiota muuttaa meidän kilpailubiisin sanoja, että jos ei tämä käy, niin me jäädään pois tästä. Okei, eli näin ne sitten lähtee sieltä niin, vai? Et ne on niin ylpeitä, että ne ei suostu lähteä sieltä silleen, että okei, joo, siis ihan hyvä pointti, että ei niinku sairaaloiden pommittajia niinku levyraatiin, vaan on silleen, että no kyllä me oltaisiin tultu, mutta kun meidän biisi ei hyväksytty. No mutta äsken puhuttiin vähän tuosta soodasta, niin mä haluaisin nyt vielä palata tähän mun suureen tajuamiseen, että oikeasti millään ei ole mitään väliä. Kaikki on vaan sopimuksia, jos mietitään oikein lapsellisesti. Jos kaikki me, koko ihmiskunta, jos me vaan pystyttäisiin niinku kerrankin olemaan ampumat toisiamme, jos me vaikka sovittaisiin, että huomisesta eteenpäin kukaan ei saa enää kävellä, konttaaminen on uusi normi, niin tuollahan me kontattaisiin iloisesti ja varmaan joku firma keksisi silleen, että no mitäs tehdään konttaamisella rahaa, että myydään tämmöisiä polvisuojia nytte. Niin, toi on totta. Onhan ihmisillä on todella outoja tapoja, mitä on vaan niin kuin sovittu. Niin. Että jossain vaiheessa on sovittu ja nyt ei enää sitten niitä kyseenalaista tahta. Niin. Että me voitaisiin vaikka päättää silleen, että itse asiassa niin kuin mennä luokan eteen pitää puhe, niin sitten pitäisi aina ennen sitä pierasta luokan edessä. Että muuten se puhe joo, ei ole validi. Joo, meillä oli tolleen koulussa. No niin, kato, te olette progressiivisia. Siis kyllä mä ymmärrän, että on ihan täysin, että kaikkihan on siis vaan niinku sopimuksia sopimuksen päälle. Ja siitä on erilaisia niinku sopimuksia niinku eri paikoissa vielä kaiken lisäksi. Että niinku, suihkussa saat pissata, mutta saunassa et. Jep. Mulle huudettiin ihan sikana, kun alkoi lauteiden välistä vaan lorista. Suihkussa saat pissata, mutta et kakata. Nämä on tällaisia niinku tiettyjä sopimuksia, mitä on mun niinku ohi mennyt. Joo, ja sitten, että onhan siis koko ihmiskunta vaan niinku sopimuksia sopimuksen perään, tein sopimus sen kanssa. Niin, mikä se oli se YK-rauhansopimus? Niin, ja sitten nämä sopimukset on siinä mielenkiintoisia, että ne on tämmöiset sosiaaliset konstruktiot sun muut on niin kuin joskus muinoin niin kuin vakiintunut. Meillä niin kuin joku niin. Monogamia sen takia, että niin kuin se on vasta piti juttu, bro. Niin kuin yhdistää sukuja joidenkin maanviljelijöiden kesken. Mm. Ja sitten me ei ole sitä niin kuin hirveästi kyseenalaistettu, koska miksei? Tai siis miksi joo? Niin mitäköhän kaiken maailman niin kuin asioita meillä on niin kuin meidän päässä, jotka on niin kuin vaan jumiutunut siihen? Nimittäin tehtiin joskus tämmöinen tutkimus tämmöisistä apinoista, jotka laitettiin häkkiin. Ja sitten ylös laitettiin Terttu banaaneja, koska apinat tykkää banaanista. Ja sitten sinne Tertun alle laitettiin tikapuut. Joo. Ja sitten aina kun joku apina yritti kiipeä, niin tikapuut pitkin niistä rangaistiin jollain tavalla, ammuttiin kylmällä vedellä. Ja sitten nämä apinat, joita ammuttiin kylmällä vedellä, alkoi opettaa muita apinoita, että tonne ei saa muuten kiivetä. Mm. Ja loppujen lopuksi kukaan ei siellä kiivennyt siellä häkissä. Niin. Ja sitten näitä apinoita alettiin vaihtaa pikkuhiljaa uusiin. Mm-hmm. Ja aina se opetus ja jaettiin seuraavalle sukupolvelle. Kyllä. Ja loppujen lopuksi kaikki apinat oli vaihdettu ja ketään ei ollut ammuttu vedellä, mutta siltikään kukaan ei kiivennyt niitä tikkaita. Mm. Niin tässä on tämmöinen, että meilläkin saattaa olla meidän geeniperimässä jopa tällaisia opetuksia, mitä me vaan ei kyseenalaisteta. Ja me tehdään niin, koska joku on ampunut vesipyssyllä meidän esi-isää. Niin, koska me haluttiin vaan banaaniterttu katosta kiinni. Niin. Toi on justiinsa näin. Oikeasti, bro, me eletään yhteiskunnassa. Deep man. Joo, mä oon myös miettinyt sitä, että silleen, eikö jossain niin kuin Egyptissä, kyllähän ne oli aika stylish kaikki ne faaraot ynnä muut. Niillä oli kunnon kajaalit silmissä ja ne oli miehiä. Minkä takia esimerkiksi nykyään niin kuin tää miesten meikkaaminenkin on semmoinen, että ei toi on vaan se juttu, man. Paitsi jos sä oot rockistara. Just näin, jos sä oot Blind Channel, niin go for it. On tämmöisiä sopimuksia. Sitten just näin, että jos sä vaikka meet jonnekin gaalaan, niin sä saat pukeutua niin villisti kuin haluat. Mutta on mun silti vähän vaikeeta ehkä mennä vaikka kampukselle silleen, että mä olisin laittanut jotain kivaa vähän pienet meikkiä naamaa. Koska niin. Mulla on semmoinen olo, että okei, nyt mä oon todella itsetietoinen. Nämä tyypit täällä varmaan kattoo, että hei, toi tyyppi laittoi meikkiä, se on ikinä ennen pistänyt, onpas outoa. Mm. Totta kai tämä voi olla myös vaan mun pään sisällä tämmöinen sisäistetty konstruktio. Kuulostipa älykkäältä. Joo, kyllä. Mutta kaikki tämmöinen kelailu, kun mä kelaan niin paljon juttua, mä oon aika fiksu äijä. Sä oot deep thinker. Niin oikeasti ei millään ole mitään väliä. Esimerkiksi tästä nyt voidaan hyvin viedä tuohon niin Ronnie Backin pääsiäismuniin tämä juttu. Okay. Koska mun kaveri sanoi mulle, että hei kiva kun duunata tuota podcastia ja silleen näyttää, että niin homma eteen ja jäbä ottanut taas somen tosissaan. Mutta lupaa mulle,
että sä et ikinä ole jossain Prismassa mainostamassa pääsiäismunia omalla naamallasi. Niin. Ja sit mä olin siitäkin silleen, että no low-key, onhan toi vähän kringee. Mut sit okay. Mä rupesin miettimään, että miksi se on kringee. Silleen game is game, running back, raha on tehtävä, running back on ihan kuningaskingiäjä, sitä ei vaan kiinnosta mitä muut kelaa. Tiedätkö, tää on vaan sirkus ja parhaat pellet voittaa. Jes, eli millään mitään väliä, running backin pääsiäismunat, sota ja ilmastonmuutos, millään ei ole mitään väliä. No ei silleen low key, niin kuin ihan sama, me kuollaan kaikki. Ja tässä on aika pitkä jo yritetty. Niin, tiedätkö, elämä on helpompaa, jos on vaan silleen fuck it ja tosi nihilistinen, kyyninen. Onneksi mulla on se turva, että mä tiedän, että kaikki ihmiset ei ehkä kelaa näin darkisti, niin ne niin. Muut pitää tätä yhteiskuntaa yllä, niin mä voin tämmöisiä omia lapsellisia keloja täällä niin, pyöritellä. Eipä sillä ole siis mitään merkitystä myöskään, mitä sun pään sisällä tapahtuu. Niin, loppupeleissä eihän kukaan... Kunhan sä et niinku puhu julkisesti niitä podcast-mikkiä. Niin. Hupsistaa! Kunhan sä et käytä sun valtaa niinku vaikuttajana minkään tollasen... No, mutta... Tollaseen, millään mitään väliin henkisen no, niinku okay. Ilmastonmuutos kieltämisen. No niin, ennen kuin joku tästä, että sä heittää niinku tommosen spinnauksen, niin kyllä ilmastonmuutoksella on väliä ynnä muuta, mutta selkeästi ketään, joka oikeasti voisi tehdä näille asioille jotain, niitä ei kiinnosta tarpeeksi. Niin, miksi vitus muokaa kiinnostaisi? Myy tämä idea mulle. Mun mielestä oli ihan hyvä loppu. Ei, kun mitä sä sanoit loppuun, että miksi sua kiinnostaisi? En mä edes, niin ei sua edes kiinnostanut. Mennään eteenpäin. Mua kiinnostaa, ei sitä ollut mitään väliä. No, tämä oli sitten kaikki jos vitsiä. Millään ei ole mitään väliä, niin näytä perse. No, voisin näyttää, jos se olisi päivän cool juttu. Menipä darkiksi tää niin, jakso. Jep, Johannes, piristä meitä. No, mulla on seuraava aihe. Anna mennä. Nimittäin tää kuitenkin tärkein yhteiskunnallinen ongelma on. Ovipeiloilu habossa. Siis ihan oikeesti. Siis menkää siitä nyt pois jo siitä tieltä. Mä haluan sinne diskoon. Voi vitsi, mä muistan, kun mä käytin habboa silloin, kun se oli vähän kuolemassa, kun mä oon niin, niin nuori pikkupoika. Mä käytin silloin, kun se tuli. Vitja, se oli hieno. Mullahan siis isoveljen kaveri pölli mun kaikki habbojutut, että se oli silleen, että hei, anna sun salasana, niin mä annan sulle jonkun riippumaton tahata. Niin just. Ja sitten mä annoin, ja sitten se pölli kaikki mun tavarat. Ja nykyään se on niinku enemmän mun kaveri. Mm. Ja mä oon ajatellut niinku semmoista pitkää häntää tässä kostossa. En mä vie kaveraan senkaan pari vuotta. Sitten mä saatana hakkaan sen. Mä ajatko ampua myös? Joo. No mutta, olisiko meillä jotain, meillähän on, mutta olisiko sulla jotain mielessä suuria ongelmia meidän yhteiskuntajärjestelmässämme? No en mä tiedä. No siis meidän talousjärjestelmä pohjautuu kasvulle ja kulutukselle, eli jatkuvaa kasvua tarvitseva järjestelmä käyttää meidän luonnonvaroja ja tuhoaa meidän maapalloa. Ja en oikein usko, että se ekologisemmin tuotettu teepaita pelastaa meitä, koska sekin vaan lisää kulutusta. Tai että meille tavantallaille sanotaan, että ette muuten osta ilmastoa raskauttavia tuotteita, samalla kun media manipuloi meitä enemmän ja enemmän kuluttamaan. Me käydään maanisesti salilla, hoidetaan itseämme, yritetään optimoida sormuksilla ja rannekkeilla kaikki mitä tehdään, ja uskotellaan itsellemme, että se on itsestä kiinni, että onko menestynyt ja onnellinen. Mutta sitten kun tyhjys valtaa sielun, niin mietitään, että onko se vika kuitenkin siinä, kun viime viikolla jätti salin välistä tai kun joi pullon viiniä perjantai-iltana. Kaikki ahdistaa, samalla sanotaan, että kaikkien pitäisi mennä terapiaan, koska meillä on joku trauma, joka estää meitä elämään täysillä. Vaikka samalla eriarvoisuus kasvaa, työtunnit lisääntyy ja vaatimustaso nousee. Maailmassa on tällä hetkellä rikkaampia ihmisiä, mitä koskaan täällä planeetalla on elänyt. Näiden rikkaiden rahoilla miltei kaikki saisi ruokaa, vettä ja lääkkeitä, mutta kun ei, ne haluaa ostaa Twitteriä ja lähteä avaruuteen. Samalla ne tekee kaikkensa, ettei niiden tarvitse maksaa veroja. Suomen historian oikeistolaisin hallitus leikkaa vähävaraisilta, ihan kuin sillä saataisiin meidän talouskuntoon. Rikkaiden varoja perustellaan sillä, että ne on vaan tehnyt enemmän töitä, mutta oikeasti, jos työstä tässä maassa palkittaisiin, niin ehkä rikkaampia olisivat pitkää päivää painavat hoitajat. Samalla Tumen iso pää vie happea julkisesta tilasta niin, että muilla on vaikea hengittää. Eikö tämä vika taisi olla itse asiassa väärästä läpästä? Mutta joo. Okei. Se oli semmoinen. Vena siis kuka? Kuka mitä? Kuka kysy? Okei, hei, siistii, hyvää kelailua, mutta siis pitäisikö meidän ottaa tuommoinen klassikoksi muodostunut ohjelmaosio nimeltä ääniviestit? No oiskohan vielä loppukevennykseksi. Meillähän on siis fanipuhelimeen tullut paljon ääniviestejä ja nyt me kuunnellaan randomilla niistä muutama. Moi, lähtisikö tumeen treffeille? Nonni. Nonni. Ja sitten että vielä, että kuinka iso on liian suuri ikäero, että riittääkö, jos se on yli 18-vuotias? No, lähetkö random ihmisen kanssa treffeille? Siis kiitos kysymästä, mutta ei tällä kertaa. Joo, itse asiassa pakko kyllä myöntää, että siis
Oletko se mennyt ikin seuraajankaan tai tämmöisenkaan treffeille, joka on pyytänyt? Ei, ja sitten ei ne ikinä ainakaan myöntänyt heti alkuun, että joo, mä oon kyllä kattonut. Että se ei ole mikään paras avauslaini ehkä sille, että joo, mä oon kattonut kaikki sun videot, mä tiedän susta kaiken. Niin, se yleensä vasta kolmansilla treffeillä myönnetään, että mä oon kattonut kaikki sun videot ja haistellut sun tukkaan. Mä oon haistellut sun mikroakin ja tällaista. Mutta siis, mä en ymmärrä niitä niinku nelikymppisiä fabuja, jotka oikeasti seurustelee jotenkin kaksikymppisten kanssa. Niinku oikeasti ei mitään tollaista niinku spawn-killausta. Lopettakaa mä en ymmärrä niitä 60-vuotiaita fabuja, jotka kommentoi jonkun 18-vuotiaan TikTokkiin, että no niin, on siinä aika nätti tyttö, pitää niin. Laita DM:sille. Oikeestikko? Onko tälläkö sä nyt niinku näinkö mennään? Niin just. Ihan oikeesti mietit. 8 vuotta on ehkä vähän liian iso ikäero. No, silleen, mä en vois ehkä olla... se tossa vaiheessa on. Mutta jos sä oot 60 niin. Ja sä oot 68-vuotiaan, silloin se on kai. Joo, mutta mä niinku jaksaisin ehkä enää jostain ylppäreistä jäppää jonkun tyypin kanssa. Joo, ei tarvi. Seuraava ääniviesti. Moi, mä oon se äijä, kuka on laittanut Tumelle aina viestiä, kun mä oon juonut alkoholia. Hei, tää äijä! Tää muuten ihan vitusti. Ja pyydän anteeksi. Mikä homma tää on? Joku äijä laittaa mulle aina viestiä. No siis mulla on pari äijää mun DMs, jotka laittaa koodiin. Kun ne on kännissä. Joo, kun ne on viihteellä. Ihan loistavaa ystävyys. Ja mä vaan silleen, että hei, hyvä meininki, ei mitään. Mut joo, korkkii kiinni vaan ja otetaan seuraava ääniviesti. Alright! Ei mut oikeesti siis joo, ei silleen haittaa, että ei, no niin. Ei mitään hätää. Mä avasin täältä viestin, tää menee näin. Moi Tume ja Johannes, kirjoitin teistä runon ja se menee näin. Tumella on iso pää yes. Ja Johanneksella pieni, Jou. Mutta se ei haittaa, koska Johannes on sieni. Oh. Kun mä kuuntelen teitä, niin mulla on ilo mieli. Jou. Teidän paskan puhuminen on mun äidin kieli. Yeah. Kiitos. Oi, se oli aika hyvä. Toi sieni vertaus oli kyllä hyvä, koska mä oon aikamoinen tassimakkara. Spikku snabu. Snaasi. kantarella. Täällä on viesti. Mä annoin tämän numeron Tinderissä jollekin. Jos se laittaa viestiä, niin voitteko leikkiä mukana? Yes. Törkeä! Aivan, joo! Tuossa tulee hei uusi lore. Joo! Eli pitää katsoa nyt kaikki nuo viestit läpi ja katsoa, että onko siellä tullut joku Tinder-jäbä. Niin kuin meillä lukee tässä WhatsAppissa, että tämä on 1000, niin se voi vähän ehkä silleen paljastaa meidät. Niin, mutta joo. Niin totta, miten tämä hei, 10? Tosi törkeä juttu, mutta niinku, joo, kiva. Oliko tämä tässä? Täällä on ääniviestit, kuunnellaan. Moikka ihkut ihanaiset, on pitkään ollut teidän molempien superfani. Ja siis mä oon niin iloinen, että te olette aloittanut tekemään podcastia. Te olette vaan ihan siis superkombo. Te olette luotui tekemään töitä yhdessä. Ja mä niinku ihailen teidän duunia, mitä te olette tehnyt tähän asti. Nopeutetaanko tätä? Joo. Ja mä uskon, että varmasti tulevaisuudessakin tulette tekemään kovia juttuja yhdessä. Mä uskon teihin todella paljon ja uskokaa teki itteenne ja olkaa omia itseänne. Ja, niin mä toivon, että ne unelmien kipinöi kovaa vauhtia teidän omia unelmia kohti. Terveisiä Isabella Vantaalta. Moi moi! Kiitos Hei. Viestistä Isabella Vantaalta. Ei, tosi hyvä ääniviesti. Kiitos. Oli. Siis okei. Okay. Tuli hyvä mieli. No tuli hyvä mieli, siis vähän olisin voinut tiivistää. Ihan hirveä, se nopeutettiin se vielä. Anteeksi, mutta kuka täällä tätä podcastia pitää? Isabella Vantaalta vai Tume ja Johannes? Että nyt mietipä ensi kerralla saatana, kun lähetät tollasta. Ihan oikeesti. Hei, kiitos. Toi oli tosi mukava niin kuulla tommonen ääniviesti. Ja tohon me voidaan lopettaa. Et kuitenkin tässä on ollut tänään diippejä aiheita, hyviä juttuja, paljon hyvää läppää, niin tää ehkä nitoo tämän kaiken yhteen. Kyllä. Miltä sen parran pitää aistaa? Pil! Ja ok, mutta ootko kattonut Tuhannes podcast-jakson Tume iso pää? Siinä esiintyy koko Tuhannes perhe, eli myös Kuans Johannes Tumepoika fanit saavat nauraa. Ja naurattaahan se tietty myös vaikka Tumen iso pää ja muut. Kannattaa katsoa nopeen.